Päivän yle, sikariportaan valinta. Oletteko muuten koskaan ihmetelleet, että kun sikariporras nähdään sellaisena kaikkein niin kuin kapitalismin kovimpana, pahimpana ytimenä, mutta parhaat sikarit tulee Kuubasta, joka ei ole kovin kapitalistinen paikka. Mm -hmm. No joo, se siitä, mutta puhutaan tänään taloudesta, valtion taloudesta, Puhutaan enkelisijoittamisesta, puhutaan kasvuyrityssijoittamisesta ja vaurastumisesta ja näin edelleen. Kaikista sen tyyppistä. Mä aion nyt lukea rivien välistä. Mä otan kontekstiksi slash tapahtumia ja siitä keskustelu. Ylkkö oli mun mielestä paras kulma tähän. Tässä oli monessa muussakin aiheessa. Siellä oli Riikka Pakarin Suomen startup-yhteisöstä ja enkelisijoittaja Ali Omar paikalla keskustelemassa. Aivan suvereenin upeat vieraat molemmat. Todella hyvää keskustelua. Ja mä rupesin lukea rivien välistä Ylen asennoituminen aiheeseen, kuten kansankapitalismi, jos nyt sillä sanalla ei nyt puhuta, taikka Suomen pääomamarkkinat esimerkiksi ja vaurastuminen, säästäminen, sijoittaminen, ne ovat parantuneet huomattavasti. Ja mä oon syitä, miksi tämä on. Tämä on nyt ihan puhdas kehumisjakso. Ylen historiallisestihan yritystoiminta on nähty sellaisena, mitä se on ollut 60-70-luvun Suomessa. Aika lailla Ylen näkökulmat ja journalistiset peruspohjat ovat kirjoitettu sille pohjalle. Eli siinä kohtaa Suomessa on ollut tiettyjä yrityksiä, tietty määrä ja käytännössä kolmikanta on sopinut kaikki siihen liittyvät asiat. Ja tämä näkyy edelleen Lenkin, että ei niin pientä nenän tuhahdusta kolmikannassa ole, etteikö sen varjolla saisi yllätä heti tunnin lähetysaikaa ihan koska vaan, kun heti vaan pyytää. Mutta tilanne on muuttumassa ja mietitään miksi. Yksinkertainen kulma Ylellä on tietenkin nuorempia toimittajia, kaikki siellä eivät ole 50-luvulla syntyneitä, joka tarkoittaa sitä, että he näkevät maailmaa, he ovat nähneet maailmaa, kapitalismi toimii 2000-luvun keinoilla ja tyylillä, he ovat nähneet sijoittamista ja varostumista. Toki tässä on myös se kulma, että jotkut toimittajat ja heitä lähellä olevat henkilöt ovat muuttuneet ihan täysin full hd kommunisteiksi, mutta hekin puhuvat markkinataloudesta silloin, kun heistä haukkuvat ja se kaikki pitää sitä pinnalla kun nuoremmat toimittajat näkevät maailman, he poimivat sieltä myöskin aiheita. Ja kuten Yle on myöntänyt, eikä siinä mitään pahaa ole, heidänkin pitää tehdä klikkiotsikoita, heidän pitää myydä juttuja tarkoittaa, että tehdään juttuja siitä, mitä näkee maailmalla. He ovat nähneet sijoittamista, he ovat nähneet vaurastumista, joten siitä tehdään juttuja. Ja siinä on myös tällaista muuttuva maailman kuvaa. Historiallisesti Suomi kartalle nähtiin yritystalouteen liittyen, vaikka siinä kohtaa, kun me tehtiin joku iso risteilyalus, lähetettiin täältä maailmalle. Se oli iso juttu. Urheilu, kulttuuriteokset ovat, mutta tänä päivänä siinä on esimerkiksi sellaisia asioita, kuten sometähdet, ja jos he tekevät jotain erityisen fiksua ja tai tyhmää, niin siitä pääsee maailmankartalle. Sekä sitten yritystarinat. Me halutaan nähdä kansallisena sankaritarinoja tässä, että suomalainen yritys mullistaa avaruusteknologia, mullistaa ruoantuotannon, mullistaa kvanttilaskennan, tällaisia esimerkkejä. Ja tällaisia halutaan lukea, niistä saa klikkiotsikoita, ihmiset tykkää lukea, joten niistä tehdään ja sen myötä sitten koko kasvuyritys sijoittaminen esimerkiksi nousee pinnalle. Erityisen positiivinen kulma on moni äänistyminen, mikä on tapahtunut sijoittamisessa ja säästämisessä, vaurastumisessa. Erityinen kiitos tästä erityisen hyvästä asiasta tulee siihen, että naiset ovat paljon enemmän sijoittamassa tänä päivänä, siitä keskustelua on enemmän, joka tarkoittaa, että se on moni äänistynyt ja se, mikä oli aikanaan vanhojen rikkaiden miesten juttua, niin ensin se oli vähän sellainen joka miehen luokka, nyt se on jokaisen luokka ja nykyään jokainen voi suoraan pörssiyritykseen sijoittaa valitsemalla kokoisellaan tietokoneella ja jopa kasvuyritys sijoittaminen on periaatteessa ihan jokaisen ulottuvilla, ei nyt ihan sillä muutamalla kympillä, millä pörssiin pääsee tai tämä tonnin verran olla suunnilleen minimit mutta jokainen, ihan jokainen voi halutessaan sijoittaa kasvuyrityksiä. Tämä ei sitten muuten ollut missään nimessä sijoitussuositus. Kun perussijoittaminen on moniäänistynyt, niin niin on myöskin ne kentältä tulevat nimet ja henkilöt, jotka tässä puhuvat. Esimerkiksi tämän aamunen Riikka Pakarinen, siis nainen, erinomaisen hyvä, niin kuin monesti jo kehuin aiemmin, Ali Omar, vaikka hänkin on suomalainen, anteeksi, korjaus, vantaalainen, niin siinä on sen verran sellaista monikulttuuripisteitä, ja Yle, on itse todennut, että heillä on hyvin tärkeää että huomioida näitä monikulttuurisuuspisteitä, kun mietitään ketä haastaa. Nyt se ei ole mikään ongelma, joten sijoittavisesta kasvuyrityksestä ja niihin liittyvistä väärinkäsityksestä ja niiden korjaamisesta puhuu yhä useammanlaiset ihmiset, ja siten se homma pääsee kartalle. Kaikki tämä yhdessä luo sellaista pohjaa, että mä näkisin, että menee mene ehkä vuosi, ehkä puoli vuosisataa, ja Yle voi vihdoinkin ottaa tämän keskustelun lähtökohdan, jossa hyvin säänneltyä vakaa maa, niin kuin Suomi, jossa on aika selkeät säännöt, aika selkeä verotus parantamisen varaa, mutta aika hyvä pohja. Tällaisessa maassa, jos kasvuyritys, buumi tulee ja niiden kasvua tulee entistä enemmän, niitä näkyy entistä enemmän, saadaan ehkäpä pääomamarkkinaa toimimaan, niin se on hyväksi kaikille Suomelle, kaikille suomalaisille. Tätä odotellessa, niin täytyy vaan sanoa peukkuja, että tähän mennessä suunta on ollut hyvä ja tätä on ollut kiva nähdä. Ja loppuun vielä moraalinen opetus. Mainitsin tuossa tämän moniäänistymisen yhtenä tär syynä, miksi sijoittamisesta ja vaurastumisesta puhutaan yhä enemmän. Tämä on vinkki sinulle, joka ajat vaikkapa luonnonsuojelua tai vegaaniruuan lisääntymistä tai kenties kannabiksen sääntelyä. Ole moniääninen. Jos sinä puhut vain sillä stereotyyppisellä oman ryhmäsi äänellä ja kuvalla, et saa oikeastaan kuin omaa ryhmäsi kuulemaan, mutta jos sinulla on monenlaisia ihmisiä monista taustoista, eri ikäisiä sukupuolia ja eri näköisiä ihmisiä, silloin sinä kuulut laajemmalle, silloin sinä saat kaikupintaa paljon tehokkaammin. Tällaisilla kapitalistisilla tervehdyksillä tänään pidetään huomenakin taas pörssissä hauskaa, tosin eiköhän sieltä turskaa tuuttaa seuraavanakin päivänä, mutta siitä huolimatta tai siitä riippumatta, moi moi!